Tervetuloa oppilaan. Tänään me opiskellaan vähän rististä. Tiedättekö te, mistä tämmöinen risti on tehty? Sano vaan. Kuusta. Hyvä. Tiedättekö te, mihin näitä aikoina on joskus käytetty? Sano vaan. Kokoomisen. Hyvä. Entä ketkä näitä erityisesti käyttänyt? Kerro vaan. Roomalaiset. Hyvä. Entä kuka on merkittävin henkilö, kuka täällä on joskus aikoinaan tapettu? Älä enää sano. Hei sinä. Herätys. Vasta kysymykseen. Ja hei, mitä säkin siellä puhelinnalla? Tää on aktiivinen. Oi, menkää ulos vaan, menkää väliin tuonne kokeen. Ihan väsymiseen, menkää siellä tuulettumaan. Mä tulisin jo sanoa, että tullaan sisälle. Ja pysykää siellä. Kuuluuko mitään? Kuuluuko? Kuuluuko?